Kuinka taklata haitallinen stressi? Kun muistat terveen elämän 6 tukipilaria ja kohennat hiukan niistä edes yhtä, kaikki muut paranevat. Eli tukipilarit olivat liikunta, ravitsemus, lepo, sosiaalisten suhteiden laatu ja päihteiden käytön kohtuullistaminen tai pikemminkin lopettaminen. Yksi on myös stressinsietokyky, jota voi harjoittaa meditaatio- ja hengitysharjoituksilla ja liikkumalla luonnossa. Mutta tosiaankin ihmeellistä on, että kun hiukan parantaa, niin koko elämänlaatu kohenee.